No niin, nyt ollaan sitten taas täällä Kokkolassa. Jatketaan vähän tätä meidän paneelikeskustelua Teslan alla ja puhutaan hybridien ja sähköautojen akuista ja tällä kertaa myös sitten 1 000 000 kilometrin sähköautosta. Ja nyt meillä on täällä sitten jatkamassa edelleen Jesse Haapala Kokkolan autohuollosta ja sitten Juho Heiska. Seinäjoen ammattikorkeakoulu. Lähdetään heti taas aiheen pariin. Scan-Officen vikkelät latauslaitteet. Lämmittää. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/kautta Keski-Suomi. No, mutta nyt sitten on ollut paljon kommenttikentässä myös siitä, että kun ei ole Toyotan akkuja ollut täällä korjattavana, niin onko ne niin paljon parempia sitten? No ehkä se liittyy vähän tähän, että Toyotallahan plugareita tullut nyt ihan vasta. Joo. Ja ne on ollut niitä kevythybridejä, missä sitä akkua käytetään hyvin pieniä syklejä silloin tällöin. Ja heidän kemiakin on ehkä, Juho tietää enemmän, mutta ehkä ollut kestävämpi sitten siihen käyttöön. Mutta on me korjattu Toyota-akkujakin useampia, Lexuksen akkuja, niissä olisi tämmöisiä hapettuma-ongelmia. Mutta ja on niihin vaihdettu kennojakin, mutta kieltämättä siihen määrään nähden, mitä niitä on, niin on ne toiminut ihan hyvin. Mutta sitten taas se saavutettu hyöty, niin on sekin huomattavasti pienempi. Niin. Että jos olisikin ajettu oikeasti, että se paine olisi ajettu puhtaalla bensalla, niin paljonkohan siinä olisi ollut sitten eroa siihen kokonaisuuteen. Niin no se, että Toyotahan käytetty niitä vanhaa nikkelimetallihydridiakkuja. Kyllä. Kestääkö ne paremmin semmoista pientä? No kyllä ja ei. Niissä on omat, mutta sanotaan näin, että nimenomaan tuohon kevythybridimoodiin, niin se nikkeli-manganhydridi, niin se ei ollenkaan ole huono kemia. Niin, kyllä, eli siis sehän on tosi erilainen kemia verrattuna litiumin akkukemiaan. Ja se häviää justiin energiatiheydessä aivan pystyyn, mutta kun ei sillä ehkä tuossa sovelluksessa ole niin väliä. Joo, kyllä. Joo, nehän on fyysisesti aika isojakin ne akut, että ne on ihan tämmöisen nykyhybridin akun kokoisia fyysisesti, eikä ihan mitään kevyitäkään. Mutta tosiaan energia sisällä, en muista montako kilowattuntia semmoinen Toyota vanhempi hybridiakku on, mutta äkkiseltään, niin kun otetaan 10 kilowattitunnin akku, niin se on suurin piirtein saman kokoinen fyysisesti. Jos vielä verrataan vähän tuota hybridiautoa ja sähköautoa, niin hybridiauto on varmaan nyt tavallaan auton historian, se on nyt monimutkaisimmillaan se auto, kun siinä on 2 voimalinjaa ja kaiken maailman saastelaitteet, niin kyllä. Mitä kaikkea siellä on? No joo, jos tuosta lähdetään vähän polttomoottorin historiasta, niin mekin ollaan 45 vuotta vanha yritys ja meillä on aikaisemmin ykköshuoltopien-homma oli sytytyskärkien säätö ja sitten tuli murrosta, kun mentiin kärjettömään sytytykseen ja sitten tuli kaasuttimen tilalle ruiskutukset ja sitten on tullut vähän uutta ruiskutusjärjestelmää, korkeapainetta ja päästölaitteita ja muuta ja edelleen on se mäntämoottori ja nyt sitten siirrytään sähköihin. Kaikki se unohdetaan ja siirrytään sähkömoottoriin ja akkuun, mutta sitten tämä hybridi on se, mistä otetaan vielä molemmat samaan pakettiin. Ja se on ihan oikeastaan plug-in hybridi, niin sulla on kaikki sähköauton komponentit. Sulla on se korkeaniteakku, sulla on se sisäinen latauslaite, millä muutetaan se seinästä oleva sähkö sille akulle. Sitten sulla on, joka muutetaan 18 voltiksi sieltä akusta DC-muunnin. Sitten sulla on yleensä sähköinen ilmastoinnin kompressori, sulla on sähköinen nestelämmitin, sulla on kaikki, millä jo sähköautolla pystytään ajamaan. Ja sehän nyt onkin oikeastaan ihan selvä, koska mehän pystytään ajamaan sähköllä sillä plugarilla kuin sähköautoa, niin ne pitää olla ne kaikki komponentit. Mutta sitten meillä on se polttomoottori, automaattivaihteisto, kaksoiskytkiminen systeemeineen, EGR-venttiilinen, niitä voi olla nykyään 3. Sitten meillä on hiukkassuodattimet, dieseleissä ja bensoissakin nykyään. Ja kaikki nämä päästölaitteet, mitä ne on nykyään hauskaa keksinyt sinne polttomoottorin ympärille. Kyllä se komponenttien määrä tuossa hybridiautossa, niin se on valtava. Samalla se vikapaikkojen määrä on se nyt ainakin kaksinkertainen. Että jos otetaan puhas bensa-auto, niin se on vielä se on tosi monimutkainen nykyään, mutta nyt kun siihen otetaan vielä ne sähköauton komponentit, niin kyllä sitten ollaan jo mielenkiintoisella alueella. Mutta eikö voisi ajatella taas, että vaikka se sähkö siitä hajoaa, niin voidaan sitten jatkaa polttomoottoria? No, hyvin harvassa tapauksessa onnistuu. Eli yleensä tuommoinen tyypillisin tapa tuon plugarin hybridin rakentamiseen on se, että se tehdään ne vauhtipyörän paikalle se sähkömoottori. Ja siellä on sitten kytkimet, joilla joko ajetaan sähköllä, sitä pyöritetään sitä tai ikään kytketään moottori irti ja ajetaan sitten siitä taaksepäin sähköllä. Mutta yleensä se sähkömoottori pyörii sitten aina mukana, kun se polttomoottori pyörii. Ja tuommoista sähkömoottoria, joka ei voi hallitsemattomasti pyörittää. Eli se rupeakin toimimaan generaattorina.
jos meillä on sieltä akku rikki, kontaktorit on auki, niin sitä ei voida pyörittää sitä sähkömoottoria, vaan se sähkö pitää johonkin mennä. Eli hyvin usein se on semmoinen tilanne, että jos siellä akussa on vikaa, niin ei muuten lähde polttomoottorikaan käyntiin. Hyvin usein. On joitakin poikkeuksia, jos se pystytään irti kytkemään se sähkömoottorikin sieltä, mutta ne on aika harvassa yleensä. Pakko kysyä pro-mielipiteestä. Mitä mieltä olet tästä siitä Nissanin versiosta, missä se käytännössä se polttomoottori on vaan generaattori sille niin kuin sähköiselle voimalinjalle? Eli sarjahybrideistä puhutaan, niitä on muutamaa mallia, missä ikään kuin polttomoottori onkin generaattori, sen perässä on yksi sähkömoottori ja sitten on toinen, jolla ajetaan, eli ne on ikään kuin irralliset. Joo. Ja no ne on kieltämättä toisaalta toiminut aika hyvin, niin siihen nähdään, että minusta ne on pelannut yllättävänkin hienosti. Liittyy varmaan siihen, että se niitä akut toimii nimenomaan, koska se on vähän niin kuin avustavan hybridin tyyli, että sitä akkua ei ajeta tyhjäksi ja täyteen, vaan sitä ikään kuin ladataan siinä samalla, kun sitä ajetaan. Ja toki siinä on se hyvä puoli, että polttomoottoria pystytään pyörittämään ideaalikierroksilla. Se on generaattori. Silloin on joku optimi 2200 kierrosta, missä se pyörii ja lataa sitä akkua. Ja sitten taas sitä ikään kuin voimalinjaa käytetään tarpeen mukaisesti ja sähköllä. Hirvittävän monimutkainen sekin on, mutta ne on osoittanut toiminut aika hyvin. Onko niitä käynyt täällä korjattavalla? On joo, kyllä. Eli esimerkiksi niitä on muutama mallia, missä on niissäkin ollut vikoja, mutta ehkä verrattain vähän. Mutta siitäkin on kuullut, että vaikka BMW i3, niin, tai mikä se pieni nyt on? Joo, kyllä. i3. Joo. Moni Rexi-mallia koittaa sitten kuitenkin ajaa, ettei se käynnistyisi se moottori ja sitten taas bensat vaan. Kyllä joo, niitäkin se on sitten taas niinku ladattava, että siinä on ikään kuin semmoinen range extenderi, mutta se on siis tämmöinen sarjahybridi myös, mutta sitten siinä on myös se latausmahdollisuus. Mutta kaikissa ei sitä välttämättä latausmahdollisuutta ole ollenkaan. Ja hän on mun mielestä sinänsä hassu keskustelu, koska mun mielestä se, mitä meiltä tästä puuttuu ja mistä kaikki sitä puhuu, että tarvittaisiin semmoinen Tesla Model 2. Siis niin kuin pienellä akulla energiatehokas niin kuin auto. Se olisi niin kuin se, koska silloin mitä energiatehokkaampi auto sulla on, sen pienempi akku sulla vastaa niin kuin, isompaa akkua, että sä pääset sillä tarpeeksi niin kilsoon. Joo, kyllä. Se on mun mielestä se, mikä tässä niin kuin markkina huutaa vieläkin, mutta ei sitä kukaan ole vielä niin kuin oikeasti onnistunut tuomaan niin kuin onnistuneesti markkinoille. Vielä sitten noista hybridien akuista, niin onko teillä tietoa, että onko niissä isommat bufferit niin kuin yläpäissä? Näetkö sä siellä testereillä? Näähän mä kennoja nyt eteen. Mä en ainakaan suoraan mielestäni ole kyllä nähnyt. Että niissä nyt olisi mitenkään, että ne jätettäisiin mitenkään vajaammaksi. Okei, niin esimerkiksi Bemari niin alkaa tekemään sitä bufferia, kun tulee niitä syklejä, niin se ensin on ladannut sitä täydempää ja tyhjempää ja sitten se alkaa pikkuhiljaa jättää sitä bufferia sinne. Ilmeisesti siitä syystä, että ne ei oikein meinaa ne kennot kestää, niin sitten sitä lopulta sitä pienennetään sitä maksimi- ja minimirajoja, ja itse asiassa kun me korjataan niitä akkuja, niin meidän pitää sitten nollata ne rajat tai muuttaa takaisin, että muuten se ei lähtisi käyttämään niitä uusiakaan kennoja kuin sillä vanhalla syklillä. Se voisi olla ihan tervettä, että se käyttää sitä vanhaa rajoja. Se itse asiassa joskus asiakkaille neuvonnutkin, että mitä jos ei nollattaisikaan, että ajattaisiin vaan tällä keskialueella, niin se itse asiassa kestää paljon paremmin, että range ei kyllä parane, että se on yhtään sitä, mitä se on tähän asti, mutta se kestää luultavasti huomattavasti paremmin. Mutta sekin on mahdollista. Mutta tosiaan pienet bufferit, niin se on varmaan, ne on varmaan sitten pienentynyt, koska jossain kohtaa mä tiedän, että oli useampi vahvempi usko siihen, että näillä Bugareillakin olisi vähän isommat bufferit siellä yläpäässä kuin sähköautolla. Esimerkiksi just nyt ID4 tiedän, että siellä on se 0,05 volttia on siellä, mikä siellä on yläpäässä bufferi, joka vastaa nyt sitten ehkä 95% niin kuin silleen niitä maksimista, mutta se on se täyssähkö. Ja itsellä oli kyllä se käsitys, että myös nämä niin Bugarit käyttäisi, mutta ei se niin kuin, puhutaan korkeintaan niin 10 pinnasta. Niin kyllä, joo. Ei se niin kuin... Mutta selitä vielä, mikä on bufferi, koska siellä on varmasti meitäkin, jotka ei tiedä, mikä se on. No, se on vaan se, että kun mitä korkeampaan jännitteeseen kenno ladataan, sen enemmän sinne saadaan energiaa. Mutta se on myös mitä korkeampi jännite, niin sen haitallisempaa se on sille kennon kulumiselle. Ja sitten jos me jätetään sinne yläpäähän sille, että me ei vaan sovitaan, että jos sanotaan, että 4,2 volttia on se, mihinkä valmistaja on määrittänyt, mihinkä tämä kenno saa ladata, ladataankin vain 4,1 volttiin, niin me ostetaan oikeastaan elinikää. Eli ei käytetä ihan koko akkua, vaan vähän. Tämä olisi itse aika mielestäkin, mitä olisi kiva tehdä vähän tutkimusta, että miten ne, jos on uudessa autossa tietty se bufferi, tietyt ne maksimirajat, että miten se käytössä vaikuttaa. Tai esimerkiksi tuon Bemarin kohdalla me tiedetään, että se pienenee, mutta että voiko olla joku, että jollakin on vaikka aluksi isot bufferit, kun mennään takuajan rajoille, niin isonnetaanko sitä vähän, että saadaan se käytettävä ikään kuin se asiakkaalle näkyvä osuus pysyy täysin samana koko ajan. Sekin pystytään, mutta sitten taas se rasittavuus sille akulle kasvaa. Että en tiedä, miten siellä softassa on tämmöisiä tehty, kun se nyt on sen verran pieniä niin volttimääräisesti
menee, että niistä on vähän vaikea mennä sanomaan. Ja tavallaan yksi mielenkiintoinen mun mielestä olisi, että jos virtaakin rajoitettaisiin. Kyllä. Eli niin kuin, että ei pysty enää, sitten kun akku on vanhentunut, niin ei pysty ottaa niin isoja virtapiikkejä ulos. Kyllä, joo, ja sitä mä uskon tapahtuu kyllä. Mun mielestä joskus oli, esimerkiksi Teslan kohdalla, ensimmäisten vanhojen Teslan kohdalla oli vähän joku kohuukin, että se yhdessä ohjelmistopäivityksessä siellä pikkusen rajattiin. Ja varmastikin valmistellut omat syynsä siihen, mikä se oli, mutta se pikkusen muuttui. Mutta hauskaa olisi taas, muistan joku hurrikaani oli Jenkeissä, niin siellä nostettiinkin buffereita pois, niin ne pääsi ajamaan pitemmästi. Niin se oli ihan oikein, niin. Tämmöinen ainakin huhu oli, että Teslalla tehtiin näin, että pystyttiin antaa asiakkaalle yhden kerran vähän rangeä lisää. Joo. Aika uskomatonta sillä lailla. Joo, ja vielä muuten, jos ihmettelette, että me ollaan täällä auton alla, niin vähän on tilaongelmia, niin me ollaan nyt Teslan alla tekemässä tätä showta, että tämä on ihan oikea ympäristö tähän hommaan. Kyllä. Sitten mennään 1 000 000 kilometrin sähköautoon. Nyt kun näitä 3000 sykliä kun kertoo sillä akun koolla, niin sehän aika lailla alkaa olla se 1 000 000 kilometriä. Teoriassa pitäisi olla mahdollista tämmöisellä isolla sähköautolla, kyllä. Että jos sulla on 3000 sykliä, 300 kilometriä per... Niin se on noin 900 000 noin laskennallisesti. Ja jos onkin 400 kilsaa akku, niin se on jo enemmän sitten. Sanotaan näin, että mä en ole vielä, mun mielestä yhtäkään en ole nähnyt vielä, joka olisi niin virallisesti ajanut sitä niin alkuperäisellä akulla. Että sitten siinä on nimenomaan se, että alkaa tulla paljon kennoja, niin todennäköisyys kasvaa, että siellä on yksi jossain kohtaa prakaa, niin kasvaa vaan todennäköisesti isoksi. Joo. Että itse en ihan vielä lupaisi niin sillä alkuperäisellä akulla, että sä sillä 1 000 000 aina pääset, vaikka niin teoriassa se niin laskennallisesti. Mutta nythän on moni antanut jo 1 000 000 kilometrin takuun. Niin kuin, akkuturva on Toyotalla ja KGM antaa ihan niin kuin akkutakuun 1 000 000 kilometriä. Mutta se on 10 vuotta, että siihen pitää aika paljon ajaa siihen sitten per vuosi. Että... Joo, ja samahan nämä vanhat Teslat oli 8 vuotta ilman kilometrin rajaa. Ja kyllähän niitä ammattiautoilijat ajoi aika paljon niihin kilometrit. Kyllä mekin korjattiin yksi Tesla-akku, millä oli ajettu muistaakseni 680 000. Joo. Siellä oli kyllä yksi kennoryhmä, sitten oli sen verran huono, että sinne yksi moduuli sitten laitettiin. Mutta vaan yksi? Vaan yksi, niin. Kapasiteetti, nyt en muista ihan, mutta kapasiteetti toki oli jonkun verran jo laskenut, mutta oli edelleen ammattikäytössä. Joo. Ei mitään romahtamista, vaan sitten oli tapahtunut yhden kennon vikaantuminen. Että ei nyt ollut päässyt ihan sitä 3000 sykliä. Sitten nyt taas kysymys sitten, että oliko se puhtaasti kennosta johtuvaa vikaa vai onko se jostain meidän olosuhteista johtuvaa, minkä takia sitten niin oli käynyt. Että esimerkiksi tuossa Tesla-akut, niin kosteus aiheuttaa suurimman osan ongelmista Tesla-akuille. Että toki kennojakin on joitakin mennyt, joitakin moduuleja on mekin vaihdettu, mutta ei varmaan 10. Ja taas sitten on tehty kymmeniä kosteuden aiheuttamia vikoja. Ja eikä mekään tietysti vaikea sanoa sitten jälkeenpäin, että mikä siinä kennossa, että onko se ollut sen takia, että se on ollut märkänä, niin onko se voinut aiheuttaa siihen kennoon sitten vikaa. Sitten jos taas suhteuttaa tuon 1 000 000 kilometriä tähän suomalaisen keskivertoajosuoritteeseen 14 000 kilometriä, niin se on aika monta vuotta. Se on aika monta vuotta, joo. Kyllä se auto saattaa muilta osin sitten olla jo vähän hapantunut ennen sitä. Joo, niinhän se on ja monestihan se, mitä noita autoja lasketaan, että liikä pitää olla sen 200 000 kilometriä, niin tuntuu, että ei se akku ainakaan siinä ole se joka siinä kohdassa olisi se, mikä loppuu. No mitä sä sanoisit niin kuin tuollaiselle ennen kun tuli hybridi, niin mikä olisi sellaisen polttiksen, uusimman pelkän polttiksen oletettava käyttöikä? No kyllä mä sanoisin, että jos sitä jostakin lähdetään kysymään valmistajilta tai joltakin, että missä vaiheessa ne nostaa täysin käteensä pystyyn, että auto on eliikänsä päässä, niin ne varmaan kylmästi sanoo sen 200 000. Okay. Onhan niillä nyt sen 300 000, 350 000 päässyt, mutta kyllä aika monesti sitten vaan alkaa olla jo semmoisia ongelmia. Että toki jos hyvin huolletaan ja pidetään kunnossa, niin kyllähän niillä, toki nyt puhutaan jostain oikein vanhoista autoista, niin ajettiin se 1 000 000 kilometriä, mutta kyllä se nykypään polttiksillekin rupeaa olemaan aikamoinen suoritus, jos joku 1 000 000 kilometriä pääsee tämmöisellä tämän vuoden dieseliautolla. Niin ei ole ihan helpporasti pitää kunnossa siihen asti. Dieseleistä on sitten ureasysteemit vaihtuu moneen kertaan joo, ja luultavasti on jo nokkakoneistoja ja montako jakopäähiinaa sinne on vaihdettu tietenkin ja on tehty jo oikeita remonttia kyllä siinä. No miten sähköauton moottori sitten kestää sen 1 000 000 kilometriä? No sieltäkin tuntuu olevan isoja vaihteluja valmistajien kesken ja rakenteiden kesken, että nyt valitettavasti tuntuu, että siellä on muutamassa moottoreissa on ihan lapsuksia, mistä on jäänyt tiettyjä osia huomioimatta ja niitä hajoaa sen takia, mutta itse sähkömoottori on hyvin yksinkertainen, että jos sille pitää huolto tehdä, vaikka laakeroida, niin huomattavasti helpompi kuin vaikka polttomoottorilla. Tai edes vaikka manuaalivaihteistolla, niin tuommoinen sähkömoottorin laakerointi. Niin se on niin täysin huollettavissa suurin osa nykypäiväistä sähkömoottoreista.
Onko teillä tullut vielä tehoelektroniikkaa? Onko siihen tullut kuinka paljon? No on niitäkin ollut, mutta ne on yleensä johtunut sitten nimenomaan jostain jäähtyneestä vuodosta tai ulkoisesta vedestä tai muusta. Tai sitten toki ainahan on vaikea sanoa, että mistä se johtuu, mutta on semmoisiakin vikoja ollut. Kyllä. Mutta ei välttämättä niinku komponenttiongelmia. No ei ainakaan, että mä osaisin sanoa, että nyt on joku elektroninen komponentti mennyt rikki, sen takia näin on käynyt. Joo. Yleensä löytyy joku ulkoinen syy. Joo. Koska toi on niinku mielenkiintoinen aspekti, koska mietit aurinkosähköjärjestelmiä, siellähän lasketaan jo niinku tavallaan sen takaisinmaksunkin, että inverteri hajoaa 10-15 vuoden välein. Joo, kyllä. Ja samanlaistahan se on tuossa autossakin se tekniikka, että kyllä. Oletus on, että autoja nekin sähköautot on, mutta mun mielestä siinä on just se, että nimenomaan se on näytetty, että akkuja pystyy tosi hyvin huoltamaan. Nimenomaan ne on täysin huollettavissa ja ei ne huoltovapaita täysin missään nimessä ole, mutta on niitä tehty, niitä elinkaarikustannusvertailuja, kyllä näyttää, että sähköauto olisi niin pikkusen halvempi, mutta aika usein niissä on niin oletettu, että akkua ei tarvitse vaihtaa. En mä tiedä sitten, että se voi olla aika samat niin loppupeleissä, sitten jos puhutaan niin oikeasti vanhasta sähköautokannasta, niin se huoltokustannus voi loppupeleissä olla hyvin samaa luokkaa kuin polttomoottoriautolla. Että mä en niin lähtisi silloin niitä aluksi puutteita, että ei tarvitse huoltaa ollenkaan, niin se on musta niin itselleen valehtelua niin kyllä, siinä kohtaa. Kyllä se aika myytti on kuitenkin sekin, että kyllä ne huoltoa vaatii ja korjausta vaatii. Ei se niin, mutta sanotaanko, että on semmoisiakin tapauksia, että on ajettu Teslalla todella pitkiä matkoja eikä ole tehty mitään niin sanotusti, mutta totta kai pientä huoltoa ja korjausta, mutta niin tekniikalle mitään. Niin kyllä semmoisiakin on. Ja kyllähän sieltä, jos otetaan sitten polttomoottorin puolelle, että sulla on se tietty huolto-ohjelma, mikä nyt on sitten vaikka 20 tai 30 000 välein ja sitten on ne vaihteiset öljyt 60 000 välein ja jakopäät 120 000 välein, niin kun niistä lasket sen kustannuksia sinne 250 000 tai 300 000, niin kyllä sinne yhden akkukorjauksen saa jo pian tehdä. Et se on vähän niin ja näin, miten se laskee. Ja sama myöskin näille, jotka antaa sitten näitä akkutakuita tai turvia, niin sitten siellä saattaa ollakin huoltoväli aika lyhyt tai se tarkistusväli, että Kyllä, siitäkin kertyy aika iso summa sen 1 000 000 kilometrin tai 10 vuoden aikana. Kyllä, just näin. Kyllä. Nythän niin yksi semmoinen mielenkiintoinen kehitys on, se on tällä hetkellä vielä paljon kalliimpi tekniikka, mutta tiedän, että on tulossa tämmöinen niin sanottu reconfigurable BMS-järjestelmä, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että se pystyy niin kuin jokaista moduulia hallitsemaan erikseen, jolloin se tarkoittaa sitä, että vaikka siellä niin kuin yksi vikaantuisi, niin se BMS vaan niin kuin tavallaan ohittaa se. Okay. Ja sitten se pystyt niin kuin ajamaan sillä vielä, se on vain niin kuin range tippunut, että se voi niin kuin kokonaan kytkeä sen pois, syttyvää palo ehkä. Me nyt jossain vaiheessa korjaa tämä niin kuin moduulis. Se on nyt vielä kalliimpi toteuttaa. Niin, kyllä. Sehän täytyy olla kytkennät jotenkin, niin kytkennät täytyy olla ihan erilaisia. Kyllä. Ja nykyisinhän ne on käytännössä sarjaan kytkettyjä. Meillä on plussa ja miinussa ja korkeinteen päissä, missä on moduulit, niin jokaisen kennon läpi vedetään se sama virta. Ja jos siellä on yksi viallinen välissä, niin se ei silloin pelaa, sitä ei voida käyttää. Jos se olisi jotenkin kytketty jollain kontaktoreilla joku, että se pystyttäisiin ottaa yksi vaikka välistä pois ohjelmallisesti, niin sehän olisi toisaalta tosi hienoa. Onko se muuten, mitä sun mielipide näistä 400 volttia-800 volttia järjestelmistä? Onko sä huomannut vielä eroa? No ei meillä ei ole näkynyt vielä 800 volttisia järjestelmiä mitään, että se on aika tulee sitten näyttää, että mikä siellä on, että sehän käytännössä sarjaan kytkettynähän sillä on enemmän, että onko siellä sitten vähemmän rinnankytkentää. Että siis kyllä käytännössä niin, että miten se sitten kennokohtaisesti se kuormitus tapahtuu siellä, en ole perehtynyt siihen kyllä. Joo. Koska tästähän on mun mielestä semmoinen niin hauska väärinkäsitys ihmisillä, että se jotenkin vähentää sitä niin kuin lämpökuormaa merkittävästi se, että vaihdetaan 800 voltin järjestelmää. Ja se ei pidä paikkaansa, koska nimenomaan, jos sä mietit, että sä samalla teholla lataat, oli sulla 400 voltin tai 800 voltin järjestelmä, mulla on tästä tämmöinen hieno Excel-kuvakin, millä mä yritän tätä ihmiselle opettaa, niin silti niin kuin loppupeleissä se teho, mikä sulla menee jokaisen kennon yli, jos sulla on sama kuin akkupaketti, se on täysin sama, jolloin se lämmöntuotto jokaisesta kennosta on niin kuin identtinen. Kyllä. Ja se hyötyhän 800 voltin järjestelmä tulee sitten niin kuin latausjärjestelmän puolella ja niin johdotuksen puolella. Joo, kyllä. Mutta siinäkin musta tuntuu, että ne enemmän vaan niin kuin säästää, että ne saa laittaa uhkaisemaan kuparikaapelin 800 voltin järjestelmään. Että nimenomaan mulla on itsellä veikkaus, että mielenkiintoista nähdä, mutta mä voisin veikata, että ne on aluksi ainakin vikaherkempiä 800 voltin järjestelmässä, kun sä kumminkin tuplaat sen jännitteen. Niin, kyllä. Mutta saa nähdä. Ei ole vielä dataa, ei ole vielä niin. Ja nyt nämä 800 volttiset, niin ne on vielä takuun alla, missä nyt on niistä ei vielä Fiat ja Hyundait niin, ja kyllä. Porschet ja Audit. Niin. Kyllä, joo, ei ole kokemusta, mutta se on tosiaan niin tuo jännitteen tuplaaminen, esimerkiksi niin eristysvastusviat, mitä me nyt korjataan sähköautosta paljon, on se sitten tulee sitten lämmittimeen tai johtoihin tai sinne akkuun tai mihin tahansa, niin kun se jännite tuplataan, niin totta kai se tuplasti herkemmin menee myös
läpi, että se pitää olla tuplasti paremmat eristeet ja tuplasti paremmat vastukset ja onko ne, niin sen aika näyttää sitä. Tavallaan saadaan sitä kuparia vähemmäksi, mutta sitten eristettä lisää. Eristettä on pakko lisätä, joo. Kyllä. Se on ehkä vähän halvempaa toisaalta se eriste. Ehkä. Se. Joo. Ja vähän kevyempää. Niin. Mikäs nyt sitten uhkaa 1 000 000 kilometrin sähköautoa käytännössä vaikka? No kyllä se meillä ainakin tuntuu nyt, että tämä meidän olosuhteet on se, mikä niitä uhkaa. Että ehkä just siellä Kalifornian lämmössä mä näkisin, että se voisi ehkä olla jopa parempi. Eli meillä kondenssikosteus on iso merkittävä tekijä. Suurin syy, miksi esimerkiksi nyt Teslan sähköautoakkuja meillä korjataan, niin akun sisäinen kosteus. Aiheuttaa ongelmia paitsi kennoille, mutta paljon herkemmin vielä piirilevyille siellä akuston sisällä. Eli siellä on BMS-järjestelmät, siellä on tämmöisiä mittauskortteja joka moduulissa, siellä on jännitteen mittausjohtimia joka kennoon. Jos siellä on kosteutta, niin valitettavasti vaan liitokset ja muut, niin siellä voi tapahtua hapettumaa ja sitten se toppaa. Mutta se ei tarkoita sitä, että ei se akusto voisi kestää, kun se vaan sitten otetaan auki ja korjataan nämä liitokset, niin taas matka jatkuu. Mutta sitten jos sitä kosteutta on liikaa, niin voi oikeasti tulla niitä kennovikojakin. Mä näkisin että enemmän niin kuin teoriatasolla, niin nimenomaan teoriatasolla se on mahdollista, jos otat niin kuin yhden kennon, sä mittaat niitä kennoja 1000 kappaletta ja otat sieltä sen parhaimman ja kerrot sen niin kuin akustoksi, niin ei mitään ongelmaa 1 000 000 kilometriä niin tästä vaan. Mutta se onkin temppu se, että sun jokainen kenno pystyy realistisissa olosuhteissa tekemään sen. Niin se on niin kuin se, että valmistaminen saadaan sille tasolle, että sun niin kuin tavallaan vialliset kennot on aivan marginaalissa. Sehän on niin kuin se tavallaan se iso haaste. Ja kyllä näytetään, että siinä aika hyviä ollaan, mutta sitten myös niitä kennoja, niin kuin varsinkin Teslassa, niitä on paljon. Kyllä. Niin se on vaikeaa. Se on niin kuin, mä sanoinkin, että se on niin kuin se tavallaan niin ehkä teoria pohjalta iso haaste. Ja tässä on just se, onko se nyt Teslan tuommoinen normaali 85 akku, oli nyt 7000 vähän päälle kennoja, että jotta ne on kaikki niin tasalaatuisia, kyllä, kaikilla pääsisi se 1 000 000 kilometriä, se on kyllä kieltämättä varmasti tulee siellä käytännössäkin haasteeksi. On ja sitten mietitkin senkin, että niin kuin, kun tulee kumminkin ehkä vähän eri pätseistä, niin sulla pitää olla saman pätsin kennoja niin kuin samaan moduuliin tai sitten sulla on isoja ongelmia. Ja sitten se nimenomaan se on hauska akkuja, kun niitä kennoja valmistetaan, niin vaikka ei saisi olla, mutta ilman kosteus ulkona, mikä päivänä silloin on, niin sillä on vaikutusta akun elinikään. Okay. Johtuen siitä, että vaikka niillä on kuinka hyvät kuivaimet ja ne yrittää niin kuin estää, mutta kun sillä, on, niin kuin, sillä ilman kosteudella on ihan, paljonko sinne jää kosteutta sinne akun sisään, sillä on ihan törkeä merkitys sen niin kuin elinjään kannalta. Kyllä, ja siellä on myös, niin kuin, näitä on löytynyt niin kuin viime aikoina paljon tämmöisiä niin kuin tosi pieniä asioita, mitkä on huomattu, että tällä on vaikutusta kennon elinikään. Muun muassa semmoinen, kun siellä on se rulla siellä akun sisällä, ja siinä laitetaan semmoinen pieni teippi, pala, millä se pysyy niin kuin rullana. Niin yksi labra huomasi, että älkää nyt mä saatan muistaa väärin, mutta ei saanut käyttää polyeteeni pohjasta teippiä. Piti käyttää jotain muuta. Että silloin oli niin kuin iso vaikutus, että se teippi siellä akun sisällä aiheutti sivureaktioita siihen akkuun ja se akku kuluu nopeampaa. Kyllä. Tuosta varmaan päästään vähän siihen, että just, että jos meillä on siellä akun sisällä on tämmöiset terraario-olosuhteet, missä on iso ilmankosteus, niin en tiedä voiko sinne enää päästä sitten kennoon kasauksen jälkeen sitä kosteutta, mutta ehkä. Jos varsinkin jotain poikkeamia on. Niin. Sanoisin, että epätodennäköistä, mutta nimenomaan se, kun sä kasaat sen, niin se kyllä. Kaikki kosteus, mikä sulla käytännössä on, niin se muuttuu vetyfluoridihapoksi siellä akun sisällä, joka sitten liuottaa niitä akkumateriaaleja ja ne kyllä. Pilaa sitä akkua niin kuin monella tapaa. Kyllä. Se on vaikeaa ja kyllä se on niin kuin nähty mun mielestä nyt meidän rakas Northvoltamme, jolle mä toivon kaikkea hyvää, että se pääsisi pystyyn, mutta on osoittautunut, että kennojen valmistaminen on vaikeaa. Ne on nyt niin kuin 10 vuotta yrittänyt saada tehtaita toimimaan, mutta niin kuin varmaan laadussa olisi parantanut varaa, ei ollut ainakaan pyöritä maksimiskaalalla ja nythän siellä on valtavat YT:t esim. Päällä. Että. No mutta nyt aletaan olla melkein tunti on tässä nauhoiteltu, niin ehkä on hyvä sitten pistää tämä osa purkkiin ja haluatte sitten vielä lähteä jotain terveisiä sähköautoilijoille, että mitä vaikka kannattaa sen sähköauton kanssa, latauksien kanssa tehdä, jos haluaa pitää sitä pitkään? Tai... No jos nyt käytännön kannalta, niin nyt talvi on tulossa, niin ajankohtaista olisi ehkä se, että esilämmitetään sitä akkua ennen kuin lähdetään ajamaan, varsinkin jos se on päässyt kylmäksi. Mä näkisin, että jos päivittäin ajetaan sähköautollakin, niin harvoin se pääsee oikeasti kylmäksi. Joo. Mutta jos autossa on esilämmitysominaisuus, niin käytettäisiin sitä. Ja taas sitten hybridiautoilijoille, niin suosittelen käyttämään sitä polttomoottoria. Varsinkin talvisajossa niin enemmän, jotta se pystytään se öljy pitämään kunnossa ja polttomoottori pitämään kunnossa. Entäs Juho? Pitäisi olla jotain suuria viisauksia, mutta
Tämä on tämä sama, minkä mä sanon monta kertaa, että kun sähköverkon sekä akun kannalta välttäkää niitä korkeita jännitteitä ja ladatkaa se akku yön aikana ennen kuin lähdette. Se on niin kuin paras. Ei siellä mittäkään se siinä just. Se on nykyään niin helppoa napista painaa, niin se hoitaa se auto kaiken automatiikalla. Että se on kivan lämmin, kun te lähdette ja silloin te olette ladannut sen energiaa just silloin, kun te tarvitte sitä, niin se on myös sen niin kuin pitkäikäisyyden kannalta parasta. No mutta näihin sanoihin on varmaan nyt hyvä lopettaa tämä miksi tätä nyt sanoisi, paneelikeskustelu Teslan alla. Paneelikeskustelu Teslan alla, joo. Onko tällaista ennen tehty? Niin. Mutta käykää kommentoimassa, jäikö joku asia vielä askarruttamaan, mistä voidaan sitten taas muutaman kuukauden päästä pitää seuraava paneelikeskustelu. Ja käykää tykkäämässä videosta ja nyt voitte mainostaa omia sometilejänne ja tietysti muutakin toimintaa. Kyllä, eli Kokkola Autohuolto löytyy TikTokin, Instagramin, YouTubekin, Facebookissakin jotain ja sitten Jesse Haplapuolta löytyy henkilökohtaista touhuamista. Mutta totta kai on autohuollon tili ainakin seurantaa, niin siellä näkyy vähän tätä. Ja on ihan timanttista kontenttia, kyllä kannattaa seurata. Mä löydyn X:stä Juhonpernikin takaa ja seuraakaa, meillä on tulossa hieno juttu Seinäjoen ammattikorkeakoulussa näihin akkuihin liittyen. Meille tulee sinne sykleriä ja kaikkea muuta tänne sähköiseen voimalinjaan. Me toivottavasti jossain kohtaa tehdään sitten niistä. Joo, tullaan käymään sielläkin. Materiaalit paikalle. Me tullaan yhdistämään vähän voimia, niin sitä tulee. Kyllä. Jees. Hyvä, kiitoksia kun katsoitte ja hyvä kun jaksoitte loppuun asti. Nyt tuli ranspaketti ja palataan seuraavalla videolla. Pöi pöi!